Mä oon Vienosen Jouni, toimin täällä tehdaspäällikkönä ja yritys on Brumber Oy. Vanha makeisyritys, 154 vuotta vanha yritys, perheomisteinen. Tuoteesittely oli varsin mukava kokemus. Myyjä oli asiantuntiva ja innostunut asiasta, joka tarttui helposti myös sitten ostajaan. Suklaa ja vesihän ei ole hyvä yhdistelmä laisinkaan ja sen takia tämä laite toimii aika hyvin meillä. Pystymme semmoisia paikkoja puhdistamaan, mitä ei normaalisti vedellä pysty puhdistamaan. Oli aika siirtyä uudempaan, modernimpaan vehkeeseen, tehokkaampaan. Hankalia paikkoja, mihin ei oikein muuten pääse niin hyvin. Ja sitten myös putkien pintoja, kaiken näköistä pintaa, pienempää ja isompaa, mikä on haasteellista muuten puhdistaa. Se on nyt ohjeistettu, että nämä operaattorit, eli normaali siivouksen yhteydessä, kun meillä on siivouksia, niin käyttävät sitä. Todella yksinkertainen ja helppo käyttää, siitä se ei jää kiinni. Ehdottomasti kannattaa kokeilla, ei siinä mitään menetä ja voi jopa positiivisesti yllättyä. Tähän nyt ei muuta kuin tsemppiä kokeiluun ja puhdasta jälkeä.